Osa 3. Täälläkin varmaan on yksi tietäisi. Koitanko olla? Älä valita, mä en osaa pausea näitä videoita. Arvasin. Jos ois Noi osatti jo siksi, kun toi paino koko ajan nappiin. Niin siis muutahan tää on sellaisessa yhdessä videossa, mutta mä en osaa pausea tätä videota. Aika eri tavalla. Onko se päästä YouTubeen? Hei! Onko se päästä YouTubeen? Onko päästä ihminen YouTubeen? Toi tossa on ärsyttävä. Toi tossa. Toi tossa on ärsyttävä. Oikeesti. No niin, nyt matka jatkuu. Taru on varmaan tehnyt laskennan, että kaikki on. Ootko sä, Taru? Joo, ja ollut kiva. Nyt oltiin äsken ton Suurkirkon rappusilla ja nyt tehdään pientä kierrosta ja katsotaan tätä Helsinkiä. Ja jos kuljettajat löytää jonkun paikan, niin voidaan vielä hetkeksi mennä ulos, mutta katsotaan nyt miten tää menee. Muuten on ollut aika hyvä reissu, mutta mua vähän harmitti, kun sinne Sea Lifein lattialle joku oli jättänyt lennokiksi väännellyn ohjelman ja semmoista vähän roskaamista, että se ei tuntunut tosikaan kivalta. Me ei siis raskato. Niin. Siis oikeesti. Mä en edes kuulu melkein puoliikaan, mutta niin. Seuraava videokaan sitten on Provista. Niin sit jos mä löydän jonkun jutun, millä mä voin ladata niitä videoita, koska mä en osaa oikeesti niitä. Mutta Vasemmalla oleva patsas on Haavis Amanda ja tuon aina vappuna se lakitetaan. Sille laitetaan ylioppilaslakki päähän tuolle Haavis Amandalle. Se on hyvin kuuluisa. Ja siellä kauempana, missä te... Arne, hei, ihan oikeesti, nyt pitää sun malttaa itsesi. Nosta se verho, että toiset näkee. Tuolla Haavis Amandan takana, te näette noita kojuja, niin siinä on kanssa kuuluisa... Mä siinä. Se on kauppatori tuolla kaukana, Helsingin kauppatori, sekin on aika kuuluisa. Kuuluisin Helsingin kauppatoreista. Kuuluisin. Ja nyt mennään Unionin katua ylöspäin. niin, mun ei varmaan tarvitse puhua tässä nyt. Tuntuu, että toi niin huutaa. Mun ei varmaan tarvitse puhua tällä videolla hirveästi, kun toi tässä kertoo nämä kaikki jutut, että Niin, mä vaan näyttelen nämä jutut tässä näin. jos Jumpmaster löytää sellaisen, että se voi Hei, mä voin sanoa ihan leiviksi. sovellus, että voi sellaisia niinku puolipelejä. Ja tosiaan mun nimi on Leevi. Videoita, Hei, saaks mä niin tulla sit se kuvaan? tekee klubi. Odota. Niin, tosiaan mun nimi on Leevi, ei mikään Jumpmaster, mitä toi tos kutsuu mä koko ajan. Sun kanavan nimi jo. Niin. Toi kutsuu mä koko ajan Leeviksi. Ja mä tiedän hyvän jutun. Niin. Mua voi tosiaan kutsua Leevi, eikö te juo? Selfie. Kiitos. Mä sanon näin. Selfie. Leevi, kuinka pitkä tosta videosta tulee? Let's take a selfie. Pussi! Banaani. Tyhjä on. Aika hyvä on. Ossi! Älä vie mun kartteja. Hei, oikeesti. Nyt kun mennään tonne rantaan, te näette, tuolla on ainakin tommonen Ruotsin laiva. Joo, siinä Kohta menee. Viking Linein laiva ja sitten nimeä mä en kyllä, mulla on sen verran huonot silmät, että mä en näe sen nimeä. Se on tuolla takana se nimi. Ja siellä on maailmanpyörä, siellä ei ole Linnanmäkiä. Tuolla hirveän kaukana vasemmalla missä on kultainen tommonen risti, niin siellä on toi Uspenskin katedraali, se on ortodoksikirkko, semmonen pääkirkko. Näkyyköhän toi laiva tässä? Ja nyt me mennään tätä rantaa pitkin ja nähdään näitä täältä. Te monet varmaan olette lähteneet risteilylle. Tuolla on joku laiva. Autot voi sen. Se on tollanen laiva juttu. Allo, onhan meillä teillä sisällä sen risteily.
Arto, Nää menee YouTubeen. Mulla on ollut ihan tila, että moi